Tervetuloa Nokialle. Nyt ollaan sitten niin keskustassa kuin vaan ikinä voidaan olla, eli Nokia on tässä ympärillä. Tässä on kaikki palvelut todella lähellä. Meillä on tulossa täältä myyntiin tämmönen ihastuttava iso kaksio. Mut ennen kuin mennään kattoon, niin mä oon Jusleeni Ilari Remax Kodinonnesta. Eli nyt mennään kattoon, olisiko tää sun tuleva kotis.